No tää kyllä pitää kuvata, kun tuota Hirsala tästä okay. Kolmannes pitää par kolmonen vastatuuli viitkohmainen rautakasi. Ja näytti ihan niinku olisi mennyt reikään, mutta tässä pakko ottaa videolla. Tai siis se on tosi lähellä. Mutta näyttää siltä. Voiko olla totta? Voiko olla totta? Siinä kato. Yes! Siinä ensimmäinen speedcon holari. Wow! Eka holari ever. Hanurista. Tässä on vaikka tullut ketään todistamassa tässä kentällä, että tota, näin on käynyt, mutta tota... Ladies and gentlemen! Ensimmäinen holy one ever! Eka speedcon kiekalla täällä. Eli tässä tuli... Tuossa tuli alas. Ja sieltä se vyöry sisään. Ihana! Ja siellä se on!